Me ollaan Pyhänmaan ja Jordanian luterilaisen kirkon Jerusalemin kirkkorakennuksessa pelastajan kirkossa. Ja piispa Munib Yunan sanoo suomalaisille tervehdyksen. Ja ensiksi minä haluan tervehtiä teitä Jerusalemista. Minä haluan sanoa, että tänä vuonna me vietämme 500 vuotta uskonnon puhdistuksen. Ja meidän teema, joka me otamme koko vuodelle ja mitä otamme meidän kansamme Namibian yleiskokoukselle, on sitä, että me olemme vapautettu armolla. Ja juuri tämä, että me olemme vapautettu armolla, se on sitä kallis asia, mitä me kristityt pitäisi ottaa meidän elämämme. Kun me olemme vapautettu, me elämme tämä vapautus, koska Kristus on antanut meille tämä omalla ristillään ilmaiseksi. Ja siksi, kun nyt me vietämme pääsiäistä, tämä on erittäin tärkeää, että me tiedämme, että tämä pääsiäinen, tämä juhla, mitä meillä on, ristin juhla ja ylösnousemus, se ei ole vain kerran historiassa, vaan se on meidän vapautus. Se, mitä Jumala on antanut meille ja palautunut meille, meidän kunnia ja meidän inhimillisyys. Ja kun me elämme tällaisessa maailmassa, missä paljon kansat, heidän kunnia ja inhimillisyys joskus eivät näe, siksi meidän rooli, kun olemme vapautettu, että me vapautemme toisia, että elämme sitä vapautus, mitä Jeesus on antanut meille. Ja siksi on erittäin tärkeää, että me yhdessä kirkkoja me voidaan tehdä yhteistyötä siihen ihmisoikeuden, sukupolvien tasa-arvoisuus, uskonnon vapaus, oikeudenmukaisuus maailmalle. Tämä on meidän tehtävä, varsinkin kun nykyään on populismia ja ekstremismia. On erittäin tärkeää, että me, jotka olemme kokeneet Kristuksen vapautus, annamme toisia elämään sitä vapautus, mitä Kristus on antanut. Tämä on Kristuksen kutsu meille tätä pääsiäistä. Hyvää pääsiäistä teille kaikille. Ja Jumalan siunausta.